Mutta nyt mennään toisiin tunnelmiin, koska meille tulee esiintymään itse Teflon Brothers ja Pandora, jotka vetää hittikappaleensa. Kristoffer, mulla on snadi kriisi. No? Nimittäin toi Pandora ei oo täällä. Pandora ei oo täällä? Joo, mä en tiedä mitä on tapahtunut. No voitteko te vetää ilman Pandoraa? No ei kyllä itse asiassa voida, että siinä on aika paljon tätä laulua ja... Me tarvittais kyllä ehkä joku paikkaa siihen. Joku paikkaa jäänyt, mutta mä en tiedä ketä me tähän hätään löydetään näin nopeasti. Hello! Pönttö, ei nyt! Hei Pönttö, nyt ei oo sun vuoro, tuhma poika, istui alas. Bye, I love you! No I love you too, kyllä. Mut nyt ei saa häiritä. Okei, tää paikka ja mitä sen pitäisi osata? No, ainakin rytmitaju olisi aika tärkeä. Kuka osaisi nyt tähän hätään tampata täydellisesti rytmissä? Pönttö, älä tamppaa täydellisesti rytmissä, kun meillä on tilanne päällä. Sori, entäs koreografia? Miten se Pandoran tanssi menee? No, oikeastaan aika paljon vaan pyörii ympyrää. Eikä kuka me löydettäisi tähän, joka voisi vaan pyöriä ympyrää? Pönttö, älä pyöri ympyrää, kun me jutellaan. Ihan oikeesti, tässä on live-lähetys menee. Entä ne sanat? Miten ne sanat meni? Ne oli ihan oikeastaan aika lailla vaan, I love you. I love you! Siis ei, me ei tulla ikinä löytämään ketään, joka oppii näin lyhyessä ajassa. Mm. Hei, mut miten tää koirakaveri tässä? Niin. Siis Pönttökö? Niin. Oletteko te ihan varmoja? No ei tässä ole ketään muutakaan no tarjolla. Kyllä totta. Pönttö, ootko sä valmis tähän suureen koitokseen? Paljon sanoja, en nymöytänyt yhtään. Okei, antaa mennä. Menkää vaan. Hyvä. Pönttö, mene mukaan. Mene sinne Teflon Brothersien mukaan. Pönttö sinne. Mikki, siellä. Hyvä. Mene. Laulat siihen. Teflon Brothers ja Pönttö. Tiettämällä tiellä, rakkaudesta renttu. Puhteiden tulkki, rikkinäinen enkku. Ruusua pujottamas taaksesi korvanen. Ratsulla saapu, mut saat multa horsman. Koskaan mun puhelin soi, tätä tuskaa ei saunota pois. Suomalaisen juntit tuntee tuo huhu, syö makkaraa.